500 tunrahanea. 18. toukokuuta vielä. Se on myöhäistä. Nyt ne tunrahanit huutaa siinä. Kuuluu hyvin ääni. Onko räyskyt kans sit enemmän niinku tuolla merellä? No niin. Nyt on Jalohaikaralla uusi luku 13. Nyt on nimittäin tuolla oikealla vielä aika paljon. Nyt tuosta lähti 2. Tuultametsähanhi, eikä rossikus. Tuossa on päivämetsähanhi, eikä se on vähän lyhyempi ja se on pienempi. Eli ne oli nyt näitä. Niin. Ne on täällä Virossa siirtyy valtuuseksi. Ne on nyt, jotka menee Siperiaan. No. Tässä. Mut sit näitäkin voi nähdä lyhytnokaan. Niin on se niin paljon harmaampi tää selkä. Se ei tässä kuvassa oikein näy. Tossa kyllä. Ja vaaleanpunaiset jalat. Se on varmaan näkki. Tuolla on enemmän oranssia. Joo, mutta tää vaihtelee. Täällä on yleensä vähemmän, mutta täällä voi olla myös näin paljon. Et se... Mistä sen silloin sit tuntee? Tästä päänmuodosta vai mistä? Joo, nokan pään muotoja, se oli nyt kausimpia. Mulla on usein samassa parvessa on paljon. No 2 rossikusta tuossa uidussa penkalla. Jos tulee pari jaulua tuolta takaa. Hei, rinnat tästä tykkää ollenkaan. Kokeile, kun sattuis käteen. Nyt mä yritän kirjoittaa kahlaa ja sookukkoja. Se 50 oli yhdessä parvessa länti muun muassa, että se kyllä varmaan joku 100 ehkä olisi. 900 tunrahanhea, mikä on aika iso määrä näin 18. toukokuuta. Sitten 5 metsähanhea, 14 jalohaikaraa, muun muassa ja kaikkea muuta pikkukivaa. Esteriä on tiedossa. Niin on, joo. Rantakurvia olisi tiedossa. Nyt saa nähdä mikä on tilanne siellä. Mennään sinne. Täällä se varmaan suunnilleen oli se teppe. Mutta onko enää?
pienempi ripsua verrattuna äsken. Satakielet laulaa selvästi hiljemmin kuin Helsingissä ja itse asiassa tämä niiden murre on jotenkin vähän erilainen. Joo, tässä on jotakin eroa suomalaisiin sotakieliin. Tää on tämmönen virolainen murre. Pikkuisen erilainen laulutapa. Mulla käy ton pää oikein perkele. Hei!